Mä oon Sofia Kimpimäki Eficodelta ja tosiaan kerron nyt eurooppalaisesta verkkokauppatutkimuksesta. Ihan lyhyesti Efficodesta muutama sana. Eli Efficode on suomalainen yritys, joka toimii noin 10 maassa. Yhteensä tällä hetkellä noin 580 ammattilaista ympäri maailmaa. Meidän palveluvalikoimassa on aika kattavasti palvelumuotoilua, käytettävyyttä ja saavutettavuutta. Sen lisäksi ketterää kehitystä ja kokonaisvaltaisia digijärjestelmiä. Ja jos katsotaan vähän tarkemmin itse käytettävyydestä ja saavutettavuudesta, niin siellä löytyy saavutettavuusarviointia, saavutettavuustestausta, erilaisia koulutuksia ja sparrauksia ja ihan suunnittelun ja toteutuksen saakka. Muutama sana vielä musta itsestäni, eli toimin tittelillä UX and Accessibility Specialist. Työskentelen pääasiassa saavutettavuuden ja käytettävyyden parissa. Sekä toimin tässä eurooppalaisessa verkkokauppatutkimuksessa vetäjänä. Hieman tämän esityksen kulusta, eli ensimmäisenä hieman johdantoa, minkä takia ylipäätään tämmöinen tutkimus on toteutettu. Sitten lyhyesti tutkimuksen toteutuksesta, sitten päästään tuloksiin, johtopäätöksiä ja lopussa kysymyksiä ja kommentteja voi esittää. Ja sitten johdantoa. Verkkokauppojen saavutettavuudesta hyötyy tosi iso joukko ihmisiä. Euroopan parlamentin mukaan EU-alueella on jopa yli 80 miljoonaa ihmistä, jolla on jonkinlainen pysyväluonteinen rajoite tai vamma. Ja nimenomaan näillä ihmisillä, joilla on jonkinlainen rajoite, niin kivijalkakaupoissa asiointi ei välttämättä ole niin helppoa tai voi vaatia apua tai jopa avustajan. Ja sen takia nimenomaan verkossa asiointi on erityisen tärkeää ja se mahdollistaa ihan kaikille, kuten myös heille, niin itsenäisen asioinnin. Ja kuten jo aikaisemmin mainittiin, niin EU:n esteettömyysdirektiivi on tulossa ja sen myötä suuri osa verkkokaupoista tulee olemaan sen piirissä. Ja seuraavaksi Ronja tulee esittäytymään, kertoo vähän itsestä ja kuinka hän käyttää verkkokauppoja. Moi, mä oon tosiaan Ronja Pahoja, niin ikään Efficodelta ja Accessibility Specialist on mun tittelini siellä. No niin. Mitä mä teen käytännössä, niin siis saavutettavuusarviointeja ja koulutuksia ja sen sellaista olen tehnyt Efficodella 3 vuotta. Ja mä oon itse täysin sokea ja käytän nettiä, puhelinta, kaikkia laitteita ruudunlukuohjelman varassa. Niin ikään siis myös verkkokauppoja, jolloin mulla törmää näihin saavutettavuushaasteisiin ihan silleen arjessani, kun yritän hoitaa asioita itsenäisesti netissä, niin sitten käykin silleen, että ei nyt ihan mennyt putkeen ja en löytänyt tuotetta, minkä halusin, tai en onnistunut maksamaan sitä, vaikka kuinka yritin, tai jotain muuta. Mutta tuossa tänään pääsette myös mun johdollani pimeässä työpajassa testaamaan, että miltä se käyttäminen tuntuu, ruokaostosten tekeminen, jos ei oikeasti näe siitä ruudusta mitään. Se oli ehkä tämä mun osuus. Ja sitten seuraavaksi vähän tämän tutkimuksen toteutuksesta. Eli tosiaan Efficoden tutkimustiimi toteutti tämän tutkimuksen kokonaisuudessaan. Meidän tutkimustiimissä on 20 UX- ja saavutettavuuden asiantuntijaa, josta sitten 12 osallistui tähän enemmän ja Ronja oli myös mukana näiden arviointien tekemisessä. Ja kuinka se arviointi toteutettiin, eli jokaiselle verkkokaupalle tehtiin saavutettavuuden asiantuntija-arviointi. Näissä arvioinneissa käytettiin VCAG 2.1 kriteeristöä. Ja tämä VCAG-kriteeristö tarjoaa saavutettavuusohjeita verkkosisällöille. Ja jokaisessa arvioinnissa oli mukana vähintään 2 Efficoden asiantuntijaa ihan siitä syystä, että vähennetään sitä subjektiivisuutta, kun kyseessä oli kuitenkin asiantuntija-arviointi. Arviointi itsessään keskittyi ostopolun vaiheisiin, eli koko verkkokauppaa ei käyty läpi. Sitten mukana olevat verkkokaupat.
Eli mukana oli Euroopassa liikevaihdoltaan suuria ja tunnettuja verkkokauppoja. Osa näistä toimii joko yhdessä tai muutamassa Euroopan maassa ja osa sitten ihan ympäri Eurooppaa. Nämä verkkokaupat itsessään ei ollut mukana tässä tutkimuksessa millään tavalla. Suomalaisia tunnettuja tai Suomessa tunnettuja verkkokauppoja oli mukana muun muassa Amazon, Apple, Gigantti, H&M, IKEA, verkkokauppa.com ja Zalando ja muutama muu. Sitten itse tuloksiin. Eli nämä tulokset on jaettu 2 eri osa-alueeseen. Ensimmäisenä käydään vähän läpi saavutettavuuden aihealueita. Eli jokaisessa arvioinnissa käytiin läpi tämmöiset 14 saavutettavuuden aihealuetta. Ja nämä saavutettavuuden aihealueet liittyy lähinnä VCAG-kriteereihin. Jokainen aihealue arvosteltiin asteikolla 0-5, jossa sitten 0 tarkoittaa sitä, että ei ole lainkaan saavutettava ja 5, että sitten on saavutettava. Ja näissä aihealueissa oli mukana muun muassa näppäimistökäyttö, näkyvä kohdistus ja kohdistusjärjestys ja muita semmoisia. Sitten jokainen verkkokauppa tosiaan sai kokonaisarvosanan näiden arvioitujen 14 saavutettavuuden aihealueen kautta. Ja kaikkien verkkokauppojen kokonaisarvosanojen keskiarvo oli 2,7/5. Eli on vielä aika paljon tehtävää näiden verkkokauppojen saavutettavuudessa. Aika paljon näistä verkkokaupoista sai arvosanaa 2 ja 3. Ja 2 tarkoittaa keskimäärin sitä, että jokainen saavutettavuuden aihealue tai saavutettavuuden aihealueessa oli paljon saavutettavuushavaintoja ja 3 sitten, että jonkin verran. Toki niin kuin oli vaihtelua ihan laidasta laitaan. Sitten toinen tuloksien osa-alue oli tämä ostopolun vaiheet. Eli tosiaan saavutettavuuden arvioinnissa käytiin läpi jokainen ostopolun vaihe ja kirjattiin siihen liittyvät havainnot sitten yhteen. Ja havaintoja löytyi sekä sitten näihin VCAG-kriteereihin liittyen, mutta myös ihan kriteerien ulkopuolelta, ihan käytettävyyteen asti. Ostopolun vaiheista 1 on tuotteen löytäminen ja sitten 9 tuotteen toimittaminen, eli käytiin ihan kokonaisvaltaisesti se prosessi läpi. Ja tässä esityksessä sitten tutustutaan tarkemmin tuotteen löytämiseen ja tuotteen ostamiseen. Eli ensimmäisenä tuotteen löytämisestä, ihan näistä navigaatioista. Noin puolet näistä verkkokaupoista käytti 1 rivin navigaatioita, osasta avautui vielä alivalikoita, osasta ei. Ja sitten noin puolet käytti tuommoisia avautuvia valikoita, niin sanottuja hampurilaisvalikoita. Ja näiden kanssa apuvälineillä käyttämisessä oli jonkin verran haasteita. Tässä tosiaan esitellään muutamia havaintoja, mitä tuli vastaan tässä verkkokauppatutkimuksessa, mutta sitten kokonaisvaltaisemmin löytyy raportista, joka tänään on julkaistu Eficoden sivulta. Kuvat tässä on näistä verkkokaupoista, jotka on tässä olleet mukana, mutta ei välttämättä juurikin siitä, missä se havainto on. Ja navigaatiossa tosiaan 6 verkkokaupassa navigaation käyttäminen tai valinnan tekeminen apuvälineellä ei ollut mahdollista. Eli joko alivalikkoa ei pystynyt esimerkiksi avata ollenkaan apuvälineillä, tarkoittaen siis näppäimistöä tai ruudunlukijaa esimerkiksi, tai sitten pystyi avata alivalikon, mutta kun painoin vaikka näppäimistöllä Enter näppäintä, niin ei tapahtunut mitään. 3 verkkokaupassa taas sitten navigaatiossa ei ollut näkyvää kohdistusta laisinkaan. Tarkoittaen sitä, kun näppäimistöllä kuljetaan siellä navigaatiossa, niin pitäisi aina olla visuaalinen havainto, esimerkiksi sinisellä reunustettuna sit se kohta, missä ollaan tällä hetkellä menossa. Ja mikäli sitä ei ole, niin se voi mennä aika arvailuksi, että missä kohtaa ollaan menossa, tai pahimmassa tapauksessa sitten ei ole mahdollista käyttää ylipäätään sitä navigaatioa ollenkaan.
Sitten sen lisäksi yhdessä verkkokaupassa kohdistus ei siirtynyt suoraan siihen aukeavaan valikkoon. Eli kun näppäimistöllä meni sen valikon kohtaan ja painoi Enter-näppäintä, niin se avautui kyllä visuaalisesti se avautuva valikko, mutta sitten kun jatkoi näppäimistöllä eteenpäin menemistä, niin se oli siellä takana olevalla sivulla. Eli ainoastaan sinne pääsi sitten vasta, kun oli selannut koko sen takana olevan sivun läpi. Ja tämä tekee sitten semmoisen, että on mahdollista, että joku käyttäjä ei löydä esimerkiksi sitä avautuvaa valikkoa laisinkaan, tai sitten löytää sen, mutta sitten se on tosiaan aika työlästä, koska pitää se koko takana oleva sivu selata ensin läpi. Sitten muutamassa verkkokaupassa navigaation käyttäminen apuvälineellä oli mahdollista vain nuolinäppäimillä. Ja perinteisessä navigaatiossa on totuttu tapa, että käytetään tabulaattoria eli sääarkainta selaamaan niitä eri kohtia läpi. Ja tällöin kun totuttu tapa on erilainen, niin silloin taas on mahdollista sitten, että on käyttäjiä, jotka joko ei heti tajua, että miten sitä pitäisi käyttää, tai sitten ei niin kuin osaa käyttää sitä laisinkaan. Ja näihin VCAG-kriteereihin itsessään riittää, että näppäimistöjä pystyy käyttämään jollain tavalla, mutta se myös korostaa sitä asiaa, että kriteerit ei automaattisesti riitä luomaan hyvää käyttökokemusta. Sitten oli tosiaan näitä avautuvia valikoita. Ja useammassa semmoisessa ei ollut minkäänlaista visuaalista vihjettä, että mitkä näistä avautuvista kohdista on sitten suoria linkkejä niille sivuille ja mitkä sitten taas avaa näitä alivalikoita. Ja tämä on ihan kaikille oleva haaste ja sen takia tämmöinen käytettävyyshavainto. Ruudunlukijaa kun käytti, niin oli jopa yksinkertaisempaa ymmärtää, eli ne oli ohjelmallisesti erotettu painikkeeksi ja linkeiksi. Mutta sitten oli omat haasteet on hierarkian ja muun ymmärtämisessä. Eli oli esimerkiksi sillain, että valikon tilaa ei ollut merkitty, että onko valikon kohta vaikka auki vai kiinni, tai sitten listoja ei esimerkiksi ollut määritelty ohjelmallisesti. Sitten seuraavaksi muutama sana tuotelistauksen rajaustoiminnoista. Ja nämä on aika keskeisessä roolissa sen takia, että ne pitää käydä ensin läpi, jotta sitten pääsee sinne varsinaisiin tuotelistaukseen ja katsomaan läpi niitä itse tuotteita. Monesti myöskin, kun niitä tuotteita saattaa olla hyvin paljon, niin niitä erilaisia rajaustoimintoja halutaan käyttää. Ja jos puhutaan ensin tästä rajaustoimintojen ohittamisesta, apuvälineillä se oli paikoittain aika haastavaa, että vain 3 verkkokaupassa tarjottiin tämmöistä hyppylinkkiä, eli niin kuin oikopolkua näiden rajaustoimintojen ohittamiseen. Ruudunlukijaa käyttäessä on muitakin keinoja ohittaa eri elementtejä. Esimerkiksi otsikoiden kautta on mahdollista hypätä otsikosta seuraavaan, mutta ne ei sitten taas hyödytä näkevää näppäimistökäyttäjää. Ja vaikka voisi ajatella, että tuossa Adlibriksessä on 4 kohtaa, mitä pitäisi käydä läpi, niin todellisuudessa siinä oli itse asiassa 30. Eli kun näppäimistöllä kävi sitä läpi, niin se meni jokaisen avattavan haitarin piilotettuihin kohtiin, eli lopullisesti piti sitten käydä 30 eri kohtaa läpi, jotta pääsi sitten sen rajaustoiminnon ohi. Ja siitä syystä myös saavutettavuuden huomioiminen kaikissa elementeissä on erityisen tärkeää, jotta niin kuin ylipäätään pystyy käyttämään näitä eri toimintoja, mutta myös, että se ei ole niin kuin ylitse pääsemättömän haastavaa tai työlästä. Ja kuten tuossa diaan kirjoitin, niin yhdessä verkkokaupassa rajaustoimintojen ohittaminen vaati jopa 91 kohdistusta, joka sitten onkin jo tosi iso määrä. Sitten näiden rajaustoimintojen käyttäminen apuvälineillä. Muutamassa verkkokaupassa jokainen muutos rajaustoiminnoissa aiheutti sivulatauksen ja sitten vei kohdistuksen siinä kohtaa joko sinne sivun alkuun tai sitten tuotelistauksen alkuun. Ja tämä tekee erityisesti niin kuin useamman
rajaustoiminnon käyttämisestä haastavaa, koska aina pitää sitten selata takaisin sinne rajaustoimintoihin ja tehdä uusi valinta. Mutta sen lisäksi kaikkien eri elementtien, esimerkiksi valintapainikkeiden käyttäminen, eli tämmöisien radiopainikkeiden käyttäminen, niin ei ollut ihan täysin yksinkertaista. Eli esimerkiksi jos halusi suodattaa tai rajata sillä, että käyttää vaikka 5 tähden tai 2 tähden tuotteita, niin silloin, että pääsee 5 tähden tuotteista 2 tähden tuotteisiin, niin joutuu mennä muutamankin eri valinnan läpi. Ja silloin, jos ei ole tarpeeksi nopea, niin voi tulla useampikin sivulataus ja sitten pitää mennä takaisin sinne rajaustoimintoihin. Eli kaikista paras olisi aina se, että rajaustoimintojen jälkeen, muutoksen jälkeen, niin ei tulisi sivulatausta. Tai mikäli tulee, niin sitten on tärkeää huomioida, minkälaisia tämmöisiä lomake-elementtejä siellä käytetään. Sitten seuraavaksi katsotaan vähän tuotteen ostamisesta. Siellä noin puolissa verkkokaupoissa oli ostoprosessin vaiheet kuvattuna, eli esimerkiksi, että on ostoskori, yhteystiedot, toimitustapa, maksutapa ja lopussa sitten yhteenveto. Mutta ainoastaan näistä yksi toteutus oli saavutettava. Yhdessä verkkokaupassa tämä ostoprosessi oli kuvattu ainoastaan kuvana ilman vaadittavaa tekstivastinetta ja ylipäätään ylimääräisen tekstin esittäminen kuvassa on jo VCAG-rike. Yhdessä verkkokaupassa sitten taas ostoprosessi oli piilotettuna ruudunlukijalta kokonaan, eli silloin kun käyttää ruudunlukijaa, niin ei saanut mitään tietoa. Ja sitten taas näissä muissa niin ainoastaan tekstinä olevat kohdat oli mahdollista sitten havaita ruudunlukijalla. Eli saatiin tietää, että on ostoskori ja yhteystiedot, toimitustapa, maksutapa ja yhteenveto, mutta ei esimerkiksi sitä, että ollaan tällä hetkellä tuossa ostoskori-vaiheessa tai ylipäätään, että mitä tämä kokonaisuus esittää. Sitten vähän virheviesteistä. Lomakekentissä ylipäätään niin oli aika hyvin yhdistettynä ne näkyvät nimilaput niihin kenttiin. Ja suurimmat havainnot liittyikin näihin virheviesteihin. Niin tässä on nyt esiteltynä muutama näihin virheviesteihin liittyvä havainto. 4 verkkokaupassa käytettiin väriä ainoana keinona kertoa virheistä. Totta kai yhdessä verkkokaupassa oli useampia erilaisia virheviestejä, mutta 4 verkkokaupassa oli jonkinlaisia tämmöisiä virheviestejä, joissa sitten kerrottiin niistä virheistä ainoastaan värillä. Ja pelkällä värillähän ei saa välittää mitään olennaista informaatiota. Eli silloin se on vaikea havaita esimerkiksi näkövammaisille käyttäjille. Sen lisäksi 10 verkkokaupassa virheviestien kontrasti oli heikko, eli oli esimerkiksi punaista tekstiä punaisella tai oranssia valkoisella taustalla, jossa sitten ei ollut riittävää kontrastia. Eli 4,5 suhde 1 näissä tapauksissa, kun on pientä tekstiä. Sen lisäksi monissa verkkokaupoissa ei luettu automaattisesti näitä virheviestejä ruudunlukijalla tai niitä ei ollut yhdistettynä kenttiin ohjelmallisesti. Tarkoittaen esimerkiksi sitä, että jos ruudunlukijalla mennään tuohon jatka-painikkeeseen ja painetaan Enter, niin jos näkyvillä tulee jotain virheviestejä, niin niistä pitää sitten myös automaattisesti kertoa ruudunlukijan välityksellä. Sitten taas jos menee virheelliseen kenttään, niin jos siinä on virheviestejä, niin sitten niistä myös ne pitää yhdistää ohjelmallisesti siihen kenttään, jotta sitten ruudunlukija lukee ne myös siinä kohtaa. 3 verkkokaupassa käytettiin passiivisia painikkeita, ja nämä passiiviset painikkeet ei oikein hyödytä ketään. Eli aina kun on tämmöisiä passiivisia painikkeita, niin on mahdollista, että ei tiedä mistä johtuu, että ei esimerkiksi pääse eteenpäin. Tässä esimerkin kuvassa niin on aika simppeli toteutus, eli on muutama kohta, jossa on pakolliset kentät merkittynä, mutta sitten on myös toteutuksia, jossa sitten on vaikea havaita se, että mistä se todellisuudessa johtuu. Joten suositellaan aina käyttämään aktiivisia painikkeita ja antamaan sitten tarvittavat virheviestit siitä.
Sen lisäksi näissä verkkokaupoissa käytettiin aika paljon tämmöisiä niin sanottuja kustomoituja elementtejä. Ja kun tämmöisen elementin tekee itse, niin silloin myös saavutettavuus pitää varmistaa erikseen. Ja tämän vuoksi myös näissä maksutavan valinnoissa oli muutamia haasteita. Eli esimerkiksi 3 verkkokaupassa maksutapaa ei pystynyt muuttamaan näppäimistöllä laisinkaan. Eli esimerkiksi jos siinä oli automaattisesti, että maksa kortilla, niin ei pystynyt sitten valita mitään muuta vaihtoehtoa. Yhdessä verkkokaupassa pystyi aluksi valitsemaan minkä tahansa kohdan, mutta sen jälkeen se meni siellä oleviin lomakekenttiä, sitten sen jälkeen ei enää pystynyt muuttamaan sitä valittua maksutapaa laisinkaan. Ja sitten sen lisäksi vielä yhdessä verkkokaupassa niin valintapainikkeiden välillä piti kulkea sarkaimella, joka ei ole totuttu tapa valintapainikkeiden välillä kulkemiseen. Eli niissä on totuttu, että käytetään nuolinäppäimiä. Ylipäätään suositellaan käyttämään natiiveja HTML-elementtejä, koska niissä esimerkiksi jo näppäimistökäyttö on automaattisesti huomioituna. Yhteensä 12 verkkokaupassa tehtiin tämä tilaus ihan alusta loppuun asti. Eli ostettiin myös tuote ja katsottiin ihan loppuun asti, mitä havaintoja sitten saavutettavuudessa ja esteettömyydessä tuli. Jos mietitään esimerkiksi verkkopankissa maksamista, niin se ei tapahtunut aina ihan samalla tavalla, eikä oikein etukäteen myöskään ollut mahdollista tietää, että mitä vaiheita tai kohtia siellä tulee olemaan. Eli tämmöinen käytettävyyshavainto löytyi sieltä, ja sen lisäksi oli muutamia saavutettavuushavaintoja, mitä tuli ilmi. Eli esimerkiksi sivuston kieli oli virheellisesti määritelty. Yhdessä toteutuksessa ei pystynyt valita pankkia laisinkaan apuvälineillä, koska ne ei ollut ohjelmallisesti painikkeita. Ja sitten verkkopankissa tunnistautuminen aukaisi välillä tämmöisen dialogi-ikkunan, johon sitten kohdistus ei aina siirtynyt. Kohdistuksen siirtymisessä olikin sitten muuallakin kyllä suuriakin haasteita. Tässä oli nämä tulokset, mitä tässä esitelmässä käytiin läpi. Sen lisäksi siellä raportissa on sitten itse verkkosivujenkin lisäksi esimerkiksi, mitä verkkokauppojen lähettämissä sähköposteissa tuli havaintoja ja muita tavallaan loppuvaiheessa olevia havaintoja. Ja sitten päästään johtopäätöksiin. Eli verkkokauppojen saavutettavuudessa on vielä paljon kehitettävää. Esimerkiksi pelkällä näppäimistöllä ei pysty suorittamaan ostopolun vaiheita kokonaisuudessaan 9 verkkokaupassa, eli noin puolissa, joka on aika kriittinen määrä. Ja verkkokauppojen kokonaisarvosanojen keskiarvo olikin vain 2,7/5, eli on vielä paljon tehtävää, jotta päästään siihen 5, eli saavutettavaan lopputulokseen. Tässä tutkimuksessa mukana olleissa verkkokaupoissa oli kyllä aika paljonkin hajontaa, eli oli muutama, jossa oli jo ihan hyvällä mallilla saavutettavuus, mutta sitten monia, jossa on vielä paljon tehtävää. Sitten 4 tässä tutkimuksessa olletta parasta verkkokauppaa. 1. Apple, 2. Ikea, 3. H&M ja 4. John Lewis. Ja on hyvä muistaa, että vaikka nämä on tässä tutkimuksessa parhaat verkkokaupat, niin myös niissä löytyy saavutettavuuspuutteita, jopa kriittisiä. Ja aina myöskään käytettävyys ja saavutettavuus ei kulkenut ihan käsi kädessä, eli vaikka oli jo hyvä saavutettavuus, niin ei välttämättä ollut vielä käytettävyys kovin hyvä. Ja saavutettavuuden aihealueessa responsiivisuus oli semmoinen aihealue, joka ehdottomasti pärjäsi parhaiten, eli huomasi, että nämä verkkokaupat on tehty myös mobiilikäyttöön. VCAG-kriteerit ei kerro ihan kaikkia, eli VCAG-kriteerien noudattaminen korjaa ongelmat, jotka voi estää sen käytön kokonaan, mutta se ei vielä tarkoita sitä, että se käyttäminen olisi sujuvaa ja miellyttävää. Ja näissä ostopolun eri vaiheissa tehtiinkin paljon havaintoja, jotka oli näiden kriteerien ulkopuolelta. Esimerkiksi apuvälinekäyttö oli ajoittain aika työlästä.
Tämän vuoksi saavutettavuuden arvioinnin lisäksi testaaminen erityisryhmien edustajien kanssa onkin suositeltavaa. Ja sitten lopussa voitaisiin käydä läpi, jos on kysymyksiä. Tässä kohtaa vielä voisin sanoa sen verran, että tosiaan tällä hetkellä se verkkokauppatutkimuksen raportti on julkaistu Efficoden sivulla kokonaisuudessaan osoitteessa efficode.com/verkkokauppatutkimus. Eli sieltä voi käydä lataamassa koko tutkimuksen. Ja siellä on myös Ronjan tarina verkkokauppojen käytöstä, joten jos kiinnostaa se käydä lukemassa, niin käykää lataamassa tuo raportti.